Hei, tervetuloa Paintball Pro-podcastin toiselle tuotantokaudelle. Niin huikeeta kuin se onkin, niin tämä projekti lähti hieman käsistä ja nyt painetaan toista kautta eetteriin, joten jakso numero 1 ja olkaa hyvä. 10 seconds. Noniin, tänään meitä on täällä studiossa heilumassa ja ehkä äänittämässäkin Miro. Moikka moi. Kaitsu. Kawabanga! Ja meitsi eli Pamppu. Terve! Ja pidemmittä puheitta, niin mennään päivän aiheisiin. Aloitetaan uutisilla. Miro, sulla oli vielä joku juttu kertomatta tuolta Amerikan matkalta. Avaa vähän. Vähän jäi mainitsematta tämmöinen aika isokin juttu, kun Hormesis on tehnyt leffan nimeltään All That Matters. Sitä on ollut tekemässä ja kuvaamassa meidän suomalaisten hyvin tuntema, tai ainakin tosi monen hyvin tuntema, Huttusen Mikko Huttunen. Eli siis yksi Suomen kovimmista, ellei jopa kovin painttilegenda. Sanoisin, että Suomen kaikkien aikojen kovin hands down, ei kellään ole siihen mitään vastaan väittämistä. Ei niin kuin itse on valovuoden Mikon perässä, niin kuin Mikon huippupäivistä. Ja se, mitä se jätkä on tehnyt paintin eteen, niin se on ihan käsittämätön. Tämä on semmoinen asia, että tähän palataan joskus isommin. Mutta se leffa on semmoinen, että viimeksi kun ollaan tehty oikea painttileffa, niin se oli mielestäni Pushi joskus 2016 vai 2017. 2016 oli Pushin uudelleen julkaisu World Cupissa, Joo. Oltiin paikalla. Kyllä. Käytiin kattoo, mutta tämä on nyt niinku uutta tuotantoa täysin. Joo, tämä on täysin uutta. Mikko on kuvannut sitä tässä nyt viimeisen 2 vuotta suunnilleen. Ja on timanttista, on niinku oikeasti tekemällä tehty leffa. Tämä julkkarit oli Cupissa. Siellä oli näytös ulkona, tautisen siisti venue siellä. Taisi olla, oliko se Hormesiksen Oasis-niminen mesta? Joo, ja sitten sinne oli kasattu semmoinen joku 200-tuumainen screeni ja ulkoistumapaikat, ja siis aivan mieletön. Mutta tämä tulee jonnekin näkymään, johonkin striimauspalveluun, ei vielä tietoa mihin. Me ilmoitetaan siitä heti, kun me tiedetään, mutta seuratkaa myös Hormesiksen somei, ne julkaisee sen sitten jossain kohtaa. Ja tietysti Huttusen omaa somea. Joo, sieltä saattaa tulla kanssa. Sitä kannattaa seurata noin niin kuin muutenkin. Joo, se on mielenkiintoinen tili, koska Mikko asuu tätä nykyään Montanassa, joka on aika tämmöinen vuoristopitoinen mesta, metsästää jousella ja touhuilee paljon luonnossa Mike Paxsonin kanssa. Joo, Mikko on muuttanut hienosti länsirannikkoa pikkuhiljaa ylöspäin. Kali on siisti paikka, kun olet 20, 30, mutta sitten kun alat olemaan 40, niin se Montana on aika hieno paikka. Mutta kyllä mä oon kanssa niin kateellisena tuijottanut niitä sen videoita ja kuvia, että herran jumala tonne mä muutan vielä joskus. Sen verta aikataulusta vielä, mä olin itsekin Mikon kanssa muutama sanan vaihdoin, ja käsittääkseni nyt joulukuun aikana tämä leffa pitäisi olla katsottavissa jopa meillä täällä kotona Suomessa. Jäädään odottelee, ihmettelee. Onko mitään hajua, mistä se tulee? Tai mistä se on siis katsottavissa? Onko se joku Netflix-juttu? Se tulee johonkin suoratoistopalveluun, YouTube, Vimeo, joku. Mikko kertoo sitten, että jäädään odottelemaan. Nopea vielä. Kuka on Mikko Huttunen? 2 lauseella. Sanoisin, että Suomen kaikkien aikojen kovin painttaaja. Noin niin kuin hands down. Mikko muutti aikanaan Venäjälle pelaamaan painttia. Pelasi Russian Legionissa, on voittanut Cupin. On voittanut sen, onko se 2? No Ironmanin riveissä voitti 2. Siis Suomen tähän mennessä ainoa oikea pro-pelaaja. Ei edes Europro, vaan niin kuin pro. Se on voittanut maailman isoimman skavan 2. Jatkat hyvin, meni 2 lauseella, mutta... Joo, ei sinne päinkään. Mutta Mikosta ei oikein voi 2 lauseella puhua. Ei, mutta kuten olen jo aiemminkin tässä podcastissa sanonut, niin asiaan. Kaitsu, sä olit seurannut vähän pelaajamarkkinoita. Kerro jotain sieltä. Pelaajamarkkinoita, joo, näitä olisi voinut ehkä käydä aikaisemmin. Oliko hyviä paljon? Pelaajamarkkinat. Joo, siellä on tosi paljon vapaita pelaajia tällä hetkellä. Me otettiin 019 draftata pari tuolta Rapakon takaa, mutta siitä sitten tuonnepana. Eli siis maksimissaan Englannista. Joo, mä en tiedä lähteekö Henkka pelaa ruottalaisten kanssa, niin meidän pitää saada jotain Henkan tilalle. Joo, siellä tuli tällainen aika... No niin, nytkö? Vamos. Joo, joku ihme särinä kuuluu. Onneksi mulla on nämä hörluurat päässä, koska yleensä mulla ei ole, ja nyt mä kuulin sen. Meillä olisi ollut tää raita muuten pilalla. Ja hei, tämmönen juttu tähän väliin vielä.
noin synkätään äänet ja kamera yhteen. Mutta joo, pelaajauudistuksia. Mä en ole niin perillä, että mitä kaikki pelaaja-uutisia, uudistuksia nimittäin Impactille. Joo, kerro. Siellä on tehty aika paljon hakuja. Mä en näistä itse asiassa tiedä niin paljon, että mitä siellä nyt on oikeasti tapahtunut ja mistä joukkueesta näitä pelaajia on nyt sitten käyty varastelemassa, niin mä luulen, että Pamppu, sulla on ehkä se ajankohtaisin info, ja sä saat kertoa aika seikkaperäisesti, että mitä ja miksi ja minne, ja varmaan palkatkin sulla on jossain tiedossa, että millä rahoilla ne on liikkunut. No mä luulen, että tämä on ylipäätään pelaajamarkkinat ja niiden ikään kuin kuumeneminen on sellainen aihe, että meidän kannattaa pureutua siihen oikeasti joskus paremmalla ajalla ja enemmän, mutta Impactin pelaajaostoksista sanottakoon, että netti on täynnä jo sellaisia meemejä, missä viikatemies käy teurastamassa eri joukkueiden logoja ja sieltä nyysitään kaikki parhaat pelaajat päältä, niin se varmaan kertoo jotain. Goldman on mennyt Impactiin, Reini Stanzak on mennyt Impactiin, on siellä muutama muukin mennyt jo Impactiin, että se rupeaa rosteri olemaan aika täynnä ja varmasti paineet sen mukaiset. Ja siellä on Marcelo ja Tyler Harmon. Niin muuan Marcelo ja muuan Tyler Harmon, joista jälkimmäisestä sanotaan, että se on ollut koko lajin paras gunfightaa ja ensimmäisestä sanotaan, että se on ehkä lähestulkoon tällä hetkellä, onko melkein kovin pelaaja. Ainakin hyvin lähellä. Se on ainakin kovin puolustaja, jos ei muuta. Se ei on aina elossa. Se ei vaan kuole. Tarkoittaako tämä nyt siis sitä, että Edmonton Impacti tulee olemaan niin kuin tässä kohtaa kautta jo on ennakkosuosikki ensi vuodelle? Onko se niin kuin... No jos saan analysoida ja sanoa, niin mä en tiedä, onko se ennakkosuosikki, mutta ne ottaa itselleen kovat paineet tästä. Se on niin kuin aivan varma. Että ennakkosuosikin viittaa ikään kuin uudella rosterilla, niin menee ja tiedän, mutta ainakin semmoisia nimimiehiä on, että niin kuin suoritustaso pitää olla semmoinen, että jos jää Sandeilta pois kertaakaan tulevalla kaudella, niin kiville meni. Analysoidaan näitä hankintoja varmaan sit jossain omassa jaksossa ja vähän tarkemmin, ei tässä jaksossa perehdytä siihen, mutta kyllä vähän kiinnostaa tietää, että mistä syystä tällaiset luottopelaajat on esimerkiksi Dynastista tai muualta lähtenyt menee ja haluaa mennä Impactiin. Mutta ehkä nekin löytyy jostain nettien syövereistä, että onko tullut ryppy rakkauteen vai onko Impactilla vaan niin syvät taskut, että pystyy lähteä ja hakemaan noita pelaajia muualta. Siis mä luulen, että yhdelle löytyy ainakin hyvin suora syy, ja se on Marcelo, koska se on pelannut Dynastis vuosikaudet. 10 vuotta noin. Juu. Niin nyt se pääsee pelaamaan oikeasti ammattilaisena. Nyt se pääsee pelaamaan peinttiä sillä, että sille maksetaan siitä, että se pelaa peinttiä. Niin mä luulen, että se on yksi aika iso syy. Jos joku sanoo sulle, että hei, tossa on 50 tonnia tai 100 tonnia tai mitä ikinä onkaan vuodessa, että pelaa peinttiä. Ja se on, mä väitän varmuudella yli $100,000 nyt tässä Marcelon tapauksessa. Joo, kyllä mä lähtisin liikkeelle jostain 100, mutta tämä on ihan vaan villiveikkaus, ei pohjaudu mihinkään faktaan. Mutta mä luulen, että se voi olla hyvinkin iso syy kaikilla muilla. Siis siitähän on ollut paljon puhetta, että Maus on sellainen, että se menee aina vaan isoimman tilipussin perässä. Eli puhutaan varmasti ihan samanlaisista luvuista, että 6 numeroista vuodessa. Joo, ja sikäli kun ollaan joskus vähän palkkoja kuultu tuolta sisäpiiristä, niin kyllä maailmalla kovimmat pelaajat edelleen, vaikka niitä on vähän, jotka tienaa, mutta kyllä ne kovimmat edelleen jonkunlaisen rahan tienaa. Joo, niitä on tosi vähän, jotka sitä tienaa, mutta ne, jotka tienaa, niin ne kanssa tienaa. Juuri näin. Hei, heitetäänkö uutiset romukoppaan? Tämähän oli meillä teemajakso tänään, ja jakson teema on harjoittelu. Oltiin ajateltu kovasti näin, että tehdään tästä jopa 2 eri jaksoa, joten jaotellaan vähän harjoittelua, ja tänään asialistalla olisi fyysinen harjoittelu off-seasonin aikana. Se on just näin. Meidän porukasta varmaan Kaitsu on tässä nyt se suurin asiantuntija, niin Kaitsu, no joo, heiluttele käsiä ja nyökyttele ja notkuttele, mutta nolla rasvat ja jäätävät voimat, tempaustulos. 3-numeroinen pitkälti. Oma paino. Hei, mennään perusjuttuihin. Millä alkuun, mikä on niinku se minimitaso, millä saadaan kunto sillä, että pystytään pelaamaan peinttiä ensi vuonnakin? Toi on aika laaja kysymys, ja tämä treenaaminen on tosi laaja aihe muutenkin. Mä toivoisin, että kaikki pelaajat tekis jo sen minimin niin kuin valmiiksi, mutta eihän sun tarvitse kuin
teet vaan niin kuin perusasioita, käyt 3 kertaa viikossa periaatteessa tekemässä jotain, mutta ehkä jos me puhutaan paintball-pelaajasta, niin sä haluat jonkun vähän spesifimmän vastauksen, että mitä se voisi olla. Pitääkö mennä kuntosalille? Pitääkö olla palkattu personal traineri? Ei välttämättä. Esimerkiksi. Millä päästään niin kuin sellaiseen, että suomalainen pelipäivä päästään edes ilman loukkaantumisia läpi? No siis lähtökohtaisesti jokaiselle peinttipelaajalle ja kuuntelijalle, niin pyrkikää siihen, että kauden aikana vähintään 3 kertaa viikossa teette noin 45 minuuttia jonkunnäköistä lihaskuntoharjoittelua. Se kävely on semmoinen, että se ylläpitää teitä jonkunnäköisessä kunnossa, jeesaa ehkä hapenottokykyä. Ensinnäkin on päälle aika jees, koska Suomi on aika ilkeä, pimeä ja kylmä talvisin, niin se ulkona liikkuminen on niin kuin erittäin mukava ja vapauttava tekijä. On pimeässä ja märässähän on tosi kivaa liikkua, mutta joo, kerran. Niin, eikö niin? Ota otsalampu, niin saat vähän valoa siihen sun menoon. Mulla on. Tai osta koira. Miten se valasee? Mutta se on mukavempaa koiran kanssa. Me ihan niin paljon. Joo, mä en tosiaan ole mikään alan ammattilainen ja älkää kivittäkö mua julkisesti mun omista jutuista. Kaikki mitä mä sanon tässä jaksossa perustuu mun omaan kokemukseen, siihen mitä mä oon nähnyt, miten muut joukkueet treenaa. Mun oma lajitausta on jääkiekko, niin siellä joskus treenattiin aika kovaa ja sitten myöhemmin vähän crossfittiin silleen tavoitteellisesti monia vuosia sitten, niin on tullut treenattua ja sanotaan, että silleen ainakin henkilökohtaisesti suurin piirtein tiedän, mistä puhun ja osaan kertoa, että mitä kaikkien kannattaisi tehdä oman hyvinvoinnin edistämiseksi, mutta lähtökohta on se, että tehkää jotain, ja aina se ei vaadi sitä kuntosalia. Jos me lähdetään nyt paintball-urheilijan tällaiseen ensimmäiseen helppoon treeniin, niin tehkää se himassa. Eli jos lähdetään, sanotaan, että meitä on varmaan tätä lajia pelaa monen tyyppistä ihmistä, on niitä, joilla muuta urheilutaustaa ei juurikaan ole, ja on sitten taas niitä himoliikkujia, mitkä juoksee ja meloo ja tekee kaiken näköistä muuta, niin tämä varmaan nyt tämä eka vinkkiosio menee siihen just, että ne, jotka ei juurikaan muuta liikunnallista tee. Joo, just siihen, ne, jotka ei muuta liikunnallista tee, tai jos se sun ainut treeni on vaan sitä paintballia, eli sä haluat käydä 2 kertaa viikossa tai kerran viikossa pelaa reballia, se on ihan hyvä. Siellä tulee hiki, siellä palaa kaloreita, siellä tullaan liikkumaan varmasti tietyllä tavalla lajiomaisesti. Sä kehität siinä totta kai ittees. Mutta sitten jos sä lisäät sinne sen 1-2 kertaa viikossa jonkun näköistä kehonpainoharjoittelua tai muuta vastaavaa liikuntaa, ensinnäkin sä minimoit niitä loukkaantumisen riskejä sit siellä reball-hallilla, plus sä varmasti kohotat kuntoa tai kasvatat itsellesi lihasta ja sitten nimenomaan niitä lihaksia, mitä sä siellä paintissa tarvit. Lähtökohta mulla on ollut nyt 011 niin kuin talviharjoittelun vetämiseen on se, että me opetellaan juoksemaan. Onko taas uusi jengi? 011? 019, mitä mä sanoin? No niin, menee asiaan. Joo, Porvoossa tulee taas uusi. 011, se voisi olla meidän ykkösdivarijengi. Niin, minnekähän se suunta menee? Mutta me siis opetellaan juoksemaan, plus mä oon antanut kaikille jätkille meidän itse asiassa tämän jakson yhteistyökumppanin kyllä. Meillä on yhteistyökumppanikin. Woohoo! Ensimmäistä kertaa tämän Paintball-podcastin historiassa meillä on yhteistyökumppani. Sisältää maksettua mainossisältöä, eikö mitä? Joo, tästä tulee lisää somea, mutta meidän yhteistyökumppani tähän jaksoon on tosiaan FlexVit, ja FlexVit valmistaa tämmöisiä toiminnallisia jumppa-vastusnauhoja, ja näillä pystyy tekemään kotikuntosalin, kun sä ostat näitä sen oikein määrän itsellesi. Mä teen itse treeniä näillä 2 vihreällä nauhalla. Toinen on mini, ja tämän pystyy helposti, täällä pystyy tehdä käsijuttuja, erinäköisiä staattisia pitoja ja muuta vastaavaa, mutta tää on ihan omiaan, kun treenataan oikein näköistä kyykkyformia, eli laitat tämän jalkojen väliin ja teet niillä juttuja. Ei mennä siihen sen tarkemmin. Meille tulee alennuskoodi shop.ältek.fi verkkokauppaan, mistä meidän kuuntelijat saa -20% näistä voimanauhoista. Nämä on tämmöisiä kankaisia, kivoja, ei kumisia, venyy tosi hyvin, mukava tasainen vastus aina loppuun asti. Sieltä niin kuin alusta loppuun ei takerru hiuksiin niin kuin kumiset ja pystyy sitten pestä vaikka koneessa, jos hiki niin vähän tarttuu. Mä treenaan näillä itse 2 kertaa viikossa ja mä oon tehnyt FlexVit-appiin ilmainen appi kaikille sellaisen Paintball Upper eli ylävartalo, Paintball Legs ja Paintball Mobility ohjelmat. Ne kestää Amerikan kieltä ja
toinen niistä tarkoitti jalkoja ja toinen liikkuvuutta. Joo. Kiitos Pamppu. Ja sieltä voi mennä katsomaan nämä ohjelmat tai pyytää meiltä sitten vaikka somessa, niin mä voin jakaa ne halukkaille. Pystytte kotona tehdä. Nämä kestää 35-45 minuuttia yksi treeni ja siellä käydään tosi perusteellisesti ja aika yksinkertaisesti läpi erinäköisiä kyykkyvaihtoehtoja. Siellä on ihan hauiskäännöstä sitten vastustettuihin punnerruksiin ja erinäköisiin. Mä luulen että Paintaista löytyy niitä, jotka vastustaa punnerruksia. Meinaatko? Joo. Montas punnerusta Pampulla menee niin minuuttiin? En mä tiedä, en mä kokeilu. Varmaan niitä menee. Enemmän kuin 3. En mä usko. No, menee miten menee. Niin, nämä on siis lihaskuntoharjoitteluun nämä kumpparit, ja nämä on varmasti erityisesti just niille, jotka ei sinne kuntosalille ole halukkaita menee. Niin, se ei vaadi aina sitten kuntosaliin. Voisin kuvitella, että myöskin kuntosaliharjoittelun tueksi kuminauhoilla tekee ihmejuttuja. Joo, me vähän ei haluta puhua kuminauhoista, koska nämä kumisinaan kankaisia, mutta kyllä, tämä on siis joku toiminnallinen vastusnauha tai mikäkin onkaan, mutta joo, kumiahan näissä siis ei ole, kun vaan vähän tuolla kankaan sisällä, mutta äärettömän mukava treenikumppani, niitä on helppo käyttää, ja 019 somestakin tuttuja tällaisista vähän paksumpia ja pidempiä vastusnauhoja, millä sit voi plyometrisiä ja muita erinäköisiä hyppyjä ja treenijuttuja tehdä. En tiedä, mikä on plyometrisen suora tällainen käännös tai tulkinta, mutta periaatteessa se tarkoittaa omalla painolla vertikaalisesti tai sitten mitä sanotaan, siis eteenpäin tai ylöspäin niin. tehtyjä liikkeitä. Yleensä tehdään koordinaatiojuttuja jaloilla, erinäköisiä pomppuja, hyppyjä vastustettuna tai ilman. Ihan siis varmaan yksinkertaisin tällainen plyometrinen harjoite on, kun muistatteko, kun hypitään niitä sitä zigzag-hyppyä ala-asteella koulun pihalla. Mikä sen nimi on? Se ruutuhyppely. Se ruutuhyppely, joo. No periaatteessa se on plyometrinen harjoite, kun sä teet sitä. Et siinä on kaiken näköistä hyppyä, pomppua. Ja sillä haetaan siis kimmosuutta, sellaista iskuttavaa kimmosuusharjoittelua. No just olisinkin sitten kysynyt sitä, että kerro nyt paintajille, tai kertokaa, että miksi esimerkiksi niitä plyometrisiä harjoitteita kannattaa tehdä. Mitä ne antaa tuonne pelikentille? Niin kuin mä tuossa äsken mainitsinkin jo nopeasti, että 019 talviharjoittelu on koostunut aika pitkälti nyt tässä kohtaa siitä, että me opetellaan juoksemaan. Ja plyometrisiä tehdään, kun halutaan jalkoihin lisää räjähtävyyttä ja kimmosuutta, ja halutaan sitä voimaa sieltä käyttöön, että osataan juosta. Ja plyometrisiä voidaan tehdä myös esimerkiksi juoksuasennon ja juoksuaskelluksen harjoittamiseen, tämmöiseen, että osataan juosta. Me ei olla juostu melkein askeltakaan meidän treeneissä, me ollaan tehty vaan plyometrisiä. Ja nyt sitten ruvetaan kohta juoksemaan meidän talviharjoittelussa, kun ollaan tehty monta viikkoa tuota plyometristreeniä. Eli onko nyt tulkitsevina niin ikään kuin lauseiden välistä, että ton tyyppinen harjoittelu, niin se lisää sitä niin kuin liikevoimaa, räjähtävyyttä ja tavallaan kykyä lähteä paikaltaan, mutta myöskin pysähtyä tehokkaasti ilman, että peliasento hajoaa? Kyllä sitä muun muassa, kyllä. Eli plyometriset harjoittajat, näitä siis yleisurheilijat ehkä eniten tekee. Ne, ketkä juoksee, ne, ketkä hyppää, korkeushyppääjät, kaikki erinäköiset pomput ja hypyt on periaatteessa plyometrisiä. Näitä käytetään yleensä lämmittelyyn tai muuhun, mutta sä voit tehdä ihan lihaskuntoharjoitteen tekemällä pelkkiä tämmöisiä liikkeitä. Eli tavallaan niin kuin samoilla jutuilla niin painetaan sekä sitä räjähtävyyttä ja liikkeelle lähtöä tai kykyä lähteä liikkeelle, kun myös sitten lihaskuntoa, lihaskestävyyttä, että jaksaa tehdä sen pelipäivän jutut. Ymmärsinkö oikein? No lihaskestävyys ei ehkä niinkään kuulu, mutta joo, kyllä sekin. Että periaatteessa nämä setit on yleensä koostuu 3-6 erinäköisestä liikkeestä, maksimi noin 15-20 sekuntia per sarja, ja niitä tehdään sitten noin 5 kertaa. Ei kyllä kamera on vielä päällä. Mutta toi menee ehkä vähän sellaiseen niin kuin sinne viimeiseen vaiheeseen, missä oikeasti keskitytään pelaajien tai urheilijan heikkouksiin. Toi niin kuin plyometrinen, mutta kun kysyt, että onko nämä, tai sanoit, että nämä on tällaisia nauhoja, millä voi pelaaja itse tehdä
treeniä tai sitten viedä ne salille mukaan, niin löytyy myös noita tuollaisia vähän pidemmälle vietyjä, mutta niissä ei ole siis mitään ohjeita tulossa, että ne vaatii sitten ehkä vähän enemmän tietoa ja taitoa ja ajatusta. Joo. No nyt kun sanoit, että noi on niinku vähän siihen viimeistelyyn tai siihen, että saadaan pelaajasta ikään kuin se terävin kärki irti, niin mennäänkö vielä enemmän siihen niinku pohjiin? Sikäli kun mä mistään mitään ymmärrän, niin varmaan jonkinlainen tosiaan se kestävyyskunto pitäisi olla. Millä sun mielestä sitä kannattaisi harjoittaa, tai oikeastaan mennään siihen, että miten Miro harjoittelee niin kuin omaa yleiskuntoa, mikä sun kestävyyskunnon salaisuus on. Sehän nyt on oikeasti nähty kentillä, että kyllä sä jaksat tuolla painaa. Että ei se varmaan ihan sillä tule, että pelaat peinttiä. Miro pelaa säbää. Niin. Joo, ei, mä oon pelannut joukkuelajeja koko ikäni, ja on salibändiä tosiaan semmoinen 25 vuotta suunnilleen, ja sitten siihen, jokunen vuosi takaperin vielä crossfittiä vähän aktiivisemmin, niin siinä oli semmoinen 5-6 treeniä viikkoon. Nyt tällä hetkellä pelaan salibändiä 2-3 tuntia viikkoon. Käyn juoksemassa 3 lenkkiä viikossa suunnilleen. Sitten pyrin tekemään semmoisia pieniä kehonpainoharjoitteluja himassa, semmoisia 20 minuutin pätkiä. Joo. Ja sitten siihen lisäksi pelaan vielä eri mailapelejä, eli padelia, squashia, sulkapalloa, niin sillain... Pesäpalloa. No nyt talvikaudella vähän vähemmän. Mutta niitä tässä nyt talvikaudella vähintään tunti, mutta pyrin semmoiseen 2-4 tuntiin viikossa pelaamaan. Että kyllä siinä on, niin kuin mailapelejä tulee 10 tuntia viikko. Joo. Jotakuinkin, niin kyllä se, mä pidän sillä mun peruskuntoa yllä. No väitän, että äkkiä se peruskunto noilla tulee, ja sitten tietysti heti rupesi pää itsellä surisee, että noin mailapelit, pallopelit, muut joukkuelajit, niin nehän antaa valtavasti niin kuin tuohon liikkumiseen. Monissa lajeissa ikään kuin toi peliasento on kuitenkin jossain määrin paintin kanssa yhtäläinen, että siellä tulee polviin jousto, pikkusen ehkä katsotaan selän asentoa ja rytmitetään ylä- ja alakehon toimintaa, niin noissahan on tosi paljon sitä. Joo, se on just sitä. Etenkin sitten niin Kössimikson liikkeet on hyvinkin samanlaisia kuin Paintissä niin kuin siinä mielessä, että ne on tosi lyhkäisiä ja nopeita. Joo. Että kaikki liikkeet on semmoisia 3 metrin pätkiä. Joo, mutta ne tehdään aina tosi kovaa. Noissa ei tietenkään missään varsinaisesti vedetä niin kuin naamalleen maahan, eli ei tehdä slideja ja nousta niin kuin alhaalta ylös. Paitsi Miro padelissa, kun se juoksee sen pallon perässä ja kompastelee. Niin hyvinkin usein. Niin, ja salibändissä, kun se kompastuu muiden lapoihin ja sitten vielä omaan lapaan, niin totta kai siinä joutuu nousemaan ylös. Aina kun juoksen päättömästi ohi jostain huomaan, että saakeli pitääkin kääntyä, niin naaman kauttahan se on kaikista nopein aina tehdä se käännös. Niin, mutta joo, siis vaan niin kuin pääpointtina just se, että selkeästi lajit on sellaisia, että noille tehdään tosi paljon sille liikkuvuudelle, liikkeelle, lähdöille ynnä muille. Joo, kaikki sisältää semmoisia nopeita liikkeitä. Joo, ja suunnanmuutosta tosi paljon, mitä Paintissä nyt ei ehkä ihan hirveästi tule, mutta tulee ensimmäisen mieleen, että onko sulla vähän liikaa kaikkea? No, en mä niinkään koe. Se on niin kuin koska mun mielestä se tuntuu ihan hyvältä tällainen. Sitten välillä on semmoisia viikkoja, että tuntuu vähän vaikeammalta, silloin tehdään vähän vähemmän. Ja nyt on etenkin padeliin en ole pelannut pitkään aikaa. Eli useampi viikko ollut tässä ilman pelaamista. Ei kannattaisi ollenkaan vissiin. Ei, mähän en ole pelannut padelia kertaakaan, eikä myöskään aio. Toinen mikä on, niin frisbee-golfiin mä en koske. Mitäs oikea golfi? Kysypä joku muu. Aivan. Tuohon just palatakseni vielä siihen, että mitä se voi pienimmillään olla, tai mitä se peruskuntoilu on, niin jäi siis kokonaan mainitsematta, että kaikista parastahan on, että sulla on muita harrastuksia sinne talvikaudelle ja teet jotain muuta. Mutta sitten jos sun tavoite on vaan se kilpa paintball, mikä toivottavasti kenelläkään perusharrastella Suomessa ei ole, vaan se on enemmänkin tällainen virkistysmuoto. Ainakaan ainoana tavoitteena. Nimenomaan just näin, että sieltä löytyy niitä muitakin juttuja, niin kaikkihan tukee sun niin kuin, liikkukaa, kun tee jotain, niin se on niin kuin hyvä asia. Mutta nyt jos mennään sitten vähän sinne syvemmälle. No mennään syvemmälle. Eli tällainen, me on ryynetty. Niin joo, me ollaan ihan vitun syvällä jo. Joo. Ei, mulla on tällainen hauska ajatus itselläni kaikkeen urheiluun ja kaikkeen tekemiseen, ja mitä me ollaan nyt ruvettu tekemään. Tässä ei mennä vielä ihan sinne niin kuin huippu-urheilijan periaatteessa elämään, eikä välttämättä tarviikaan sinne mennä, mutta tärkein harjoittelu ja
tämä niin kuin huolto, mitä sä voit itsellesi tehdä. Sä tarvit tätä joka ikisessä tekemisessä, sä tarvit tätä sun arjessa. Pelaat sä sitten salibändiä tai padelia tai käyt lenkillä tai nouset aamulla sängystä jumalauta ylös. Sun pitää pitää sun jaloista huolta. Toi on niin kuin ehkä se, itsellä niin kuin henkilökohtaisesti ja nyt se, että mitä tehdään 019 kanssa, on se, että jalat pitää olla kunnossa, sun pitää olla liikkuvuus kunnossa, sun pitää päästä kyykkyyn, siis syväkyykkyyn. Ja tämä on semmoinen, mitä me ollaan tehty. Ja Miro taisi jossain just ennen podcastia. Joo, mä sanoin tässä, kun leikittiin taas noilla nauhoilla, että tämän viikon meidän 019 jumpassa, niin ensimmäistä kertaa ikinä mä oon tangon kanssa päässyt oikeasti syväkyykkyyn. Mä en ole ennen pystynyt kyykkäämään sillä lailla, että mä oon niin persemaassa. Ja sä oot 25, mitä hittoa? Mä en edes 22-vuotiaana onnistunut siinä. Mä en tiedä, mulla on joku pieni ongelma tuolla nivusissa, että ne ei vaan halua toimia. No mut jos niin kun mietitään, niin et ole varmasti ainoa sun ikäinen tai monen muunkaan ikäiset, niin ei nykymaailmassa pääse enää kyykkyyn. Ja se on kuitenkin aikanaan ollut ja edelleen on monissa kulttuureissa ihmisen lepoasento. Joo, älä nyt käsitä tätä väärin. Mä siis istun slaavikyykys kyllä. Joo, mutta tangon kanssa mulla on ollut se haaste. Okay. Se on noi lonkan, koska noi lonkan ojentajat ja koukistajat ja mikä se on se viimeinen, mä en tiedä suomeksen nimeä. Joku lirpake. Joo, niin siellä on se ongelma. Nyt sitä ollaan työstetty tässä. Nyt ollaan siinä pisteessä, että mä pääsin tangon kanssa lähestulkoon slaavikyykkyyn. Harjoittelu on tuottanut tulosta. Kehitystä on tapahtunut. Joo. Ja halutunlaista tulosta vielä. Joo. Siis vielä kun nyt tuosta kyykystä puhuttiin, niin monella nykyihmisellähän on se, että ne ei pääse ilman tankoa tai ilman, niin kuin, ne ei mene mitenkään oikeasti kyykkyyn. Kyykyssä oleminen on tuskallista ja vaikeaa ja liikkuvuuden kannalta, jos mietitään, mitä peintiskin tarvitaan, niin kyllä kyykkyyn täytyy päästä. Noi peliasennot monesti on niin omituisia ja mennään tosi matalalla, jos halutaan olla tehokkaita, että kyykkyyn täytyy päästä nivusten, lonkkien, koko lantioseudun liikkuvuus pitää olla hyvä. Mulla on itse asiassa hauska tarina tästä kyykystä. Mennään ehkä vähän aiheesta ulkopuolelle. Mutta sen. Kysyttiin me sitä tai ei. Niin kerron. Mä en mitään nimiä tai muuta silleen sanon, mutta joo, jos nimiä tulee, niin ne on muutettu. On, kyllä. Yhden asiakkaan kanssa tuossa juttelin ja hän sitten tekee vähän enemmänkin tällaista ohjaavaa ja kuntouttavaa jumppaa erinäköisille joukkueille ja muille. Ja sitten yksi tällainen maajoukkuetason huippu-urheilutiimi tuli hänen kanssaan treenaamaan ja oli ostanut sitten tällaisen treenivuoron ja siellä sitten asiakas veti niille treeniä ja lähdettiin siis valakyykystä pelkällä tangolla. Ja valakyykkyhän on se tempauksen aivan loppu. Aivan ufo-vaikea liike. Liikkuvuutta vaatii eli tanko pään päälle, ne tempausotteella oli vähän leveämmällä otteella ja sieltä syväkyykkyyn. Ja näistä maajoukkueen huippu-urheilijan jätkistä ja mimmeistä, niin siis alle 5% ehkä pääsi sinne kyykkyyn. Ja puhutaan siis oikeasti suomalaisista huippu-urheilijoista. Tämä oli ihan ihmeessä tämä asiakas sille, että miten vittu voi olla, että mitä te teette? Että se on siis tällaisella tasolla vielä, treenataan väärin asioita. Okei, jos sun laji on esimerkiksi vaikka juokseminen, sä treenaat koko ajan eteenpäin menemistä ja ponnistusvoimaa ja tämmöistä. Totta kai sun pitää olla myös hyvä liikkuvuus, mutta tosi usein se unohtuu se muu sieltä ympäriltä. Esimerkiksi vaikka sit kiertävät liikkeet tai ne olkapääliikkuvuudet ja muut tämmöiset asiat, niin kyllä sellainen kokonaisvaltainen tekeminen pitäisi kaikessa olla niin kuin kaiken ajan. Ja nimenomaan se kyykkyyn menevinen peintissä aika kiva juttu, että sä oikeasti voit mennä kyykkyyn silleen, että sulle ei paikat mene paskaksi, että kun sä sen teet. Joo. No mitä, osaatko sä heittää jotain, että millä sitä niin kuin oikeasti treenataan sitä, että se liikkuvuus vaikka nyt sitten tuosta lonkkalantiosseudulla paranee? Siis, et yläselkä ja totta kai niin kuin valakyykkyyn tarvittavat asiat vielä lisänä muuten, mutta niin kuin jos lähdetään taas siitä, että miten just tähän meidän lajiin edes sitä pienintä, eli sitä jalat kyykkyyn. No siis kyykkyynhän pääsee, kun rupeaa kyykkäämään, eli sä rupeat tekemään sitä, mutta sun pitää vaan osata se oikea kyykkytekniikka, sitä ei pysty podcastin välityksellä kenellekään kertomaan, vaan silloin kannattaa mennä ihan jollekin ammatti-ihmiselle, joka kertoo ja katsoo sen sun formin ja neuvoo, että mitä sun pitää tehdä. Sä et pääse kyykkyyn, se voi johtua sun nilkoista, se voi johtua sun lonkista, se voi johtua monesta muusta niin kuin selkäjumeista,
Pitää ensimmäiseksi ehkä kartoittaa, että missä se sun pahin liikkuvuuden rajoittaja on. Joo. Ja totta kai jollain voi olla sitten myös ihan siis lihaksisto niin huonossa kunnossa, että se kyykkyyn meneminen on mahdotonta tai sieltä ylös tuleminen on tosi vaikeaa, niin silloinhan sun pitää vaan lähteä baby stepseillä rakentaa sitä sun kyykkyä aina syvemmälle ja syvemmälle ja syvemmälle ja sieltä sitten pääset syväkyykkyä joskus vielä ylöskin, mutta hakekaa jeesiä siihen treenaamiseen jostain ulkopuolelta, se on ehkä mun vinkki. Niin, että toimituksen vinkkinä täältä, että älkää missään nimessä nyt kun rupeatte harjoittelemaan kyykkyä, jos ei varsinkaan liikkuvuus riitä yhtään mihinkään, niin älkää ainakaan painojen kanssa aloittako sitä touhua tekemään. Siinä käy huonosti ja se ei ole tarkoituksenmukaista. No niin, harjoittelun perusideanhan olisi nimenomaan pysyä kunnossa ja tulla parempaan kuntoon, eikä rikkoa itteensä. Kyllä. Tosi paljon ollaan tehty jätkien kanssa kyykkyä, missä tuollainen FlexFitin nauha sidotaan tolppaan kiinni, toi paksumpi, ja sitten se otetaan sieltä tonne alaselän niin kuin taakse tueksi, eli sä ikään kuin puet sen nauhan sun päälle, ja se tukee sua tuolta alaselästä ja vetää ikään kuin eteenpäin. Isoin ongelmahan sitten, kun liikkuvuutta rajoittaa lonkankoukista tai muut, on se, että sulla formi hajoaa niin, että sun rintakehä kaatuu eteenpäin, sun kantapäät nousee ja sä kaadut niin kuin eteenpäin. Harvemmin on ongelma se, että kaatuu taaksepäin. Tämä nimenomaan tukee siihen, että sä voit vähän nojata taaksepäin, se auttaa sua menemään sinne syväkyykkyyn, sä opit sen oikean liikeradan. Joo. Ei ole väärin käyttää tämmöisiä apuvälineitä, koska sä sit joskus saat sen oikean liikkeen tehtyä täytenä, kun sä jeesat itseäsi vähän apuvälineillä aluksi. Voisin kuvitella, että noiden varsinaisten niin kuin liikeharjoitteiden lisäksi niin netti on pullollaan jopa ihan pätevienkin ihmisten ohjeita ja vinkkejä. Jos ei muuta, niin kaivakaa YouTubesta, että vaikka opetusta siihen, että miten venytellään jalat oikein, miten lisätään lonkan ja lantioseudun liikkuvuutta, niin se olisi varmaan myös hyvä semmoinen. Kyllä. Joo, ne on ne YouTube-videot, on jeesannut mua ainakin ihan mielettömästi, koska sitä kautta mä löysin sen niin kuin ongelmakohan. Joo. Ihan vaan laittanut YouTubeen kysymyksen, että mistä tämä johtuu. Ja sitten katsonut muutaman tunnin videoita, niin sieltä on sitten loppujen lopuksi selvinnyt. Ihan vaan testailemalla niitä liikkeitä ja huomaa, että hetkonen, mullahan on just tasan tämä ongelma tässä. Joo, ja YouTuben kanssa totta kai niin kuin kaikessa muussakin niin pitää olla lähdekriittinen, mutta kun niitä käy läpi, niin varmaan sieltä oppii poimia sitten semmoisia vinkkejä, millä oikeasti niin kuin tehdään tulosta. Kyllä, ja toi on, varsinkin kun ikää tulee lisää, ja jos olet tottunut paljon käymään salilla ja treenaamaan kovilla painoilla, niin joskus on saattanut riittää kovat treenit ja sitten 2 kertaa siltä treenin jälkeen sormet lattiaan ja pari kertaa heilauttaa tuosta noin rankaa auki ja ei mitään muuta kuin kotiin nukkumaan ja taas aamulla uudestaan kovat painot niskaan, että ei ole tarvinnut viettää 45 minuuttia olohuoneen lattialla jumppanauhojen kanssa ja avata itseensä, mutta kyllä mä sanon, että jokainen nuorempikin, niin kannattaa. Hyötyy siis siitä, että tekee venytyksiä tai muuta liikkuvuusharjoitetta. Joo. Tuossa mä katoin joskus aikanaan joku Teemu Seläne-dokumentin, niin siinähän mielenkiintoista oli se, että varsinkin peliura-aikana, mutta käsittääkseni edelleen Teemu Selänen, niin jos se seisoo tai miettii himassa, että mitäköhän tekisi, niin se käyttää sen 2 minuuttia, mitä se miettii, niin se tekee jonkun venytyksen siinä seisaallaan. Että se on aikanaan niin kuin pitänyt sillä huolta siitä, että ei tule loukkaantumisia, paikat pysyy auki, ja se, mistä se sen oppi, oli sen faijalta. Se kuumotti Teemua aina, että hei, ootko sä muistanut venytellä, oletko huoltanut lihaksia, niin silloin sille jäi tää päälle, ja se dokkarissakin, niin kun se oli kuvattu vapaasti sen himassa, se otti jostain seinästä tukea ja teki lonkan koukistajan kautta etureiden venytyksiä siinä samassa, kun se selitti jotain muuta asiaa. Toi on kyllä tosi hyvä, ja ihmisillä on niinku aivan äärettömän paljon tilanteita päivän aikana, missä sä oikeasti pystyisit heittämään vaikka pyllylles maahan ja siinä sitten vähän jonkunnäköistä liikkuvuusharjoitetta tehdä. Mä oon itse nyt nykyään semmoista koulukuntaa, että mä en nyt niinku staattisia peruspaikallaan olevia venytyksiä ihan hirveästi tee, vaan kaikki pyritään tekemään aina niin kuin aktiivisina venytyksinä, eli niin, että sä teet samalla jonkunnäköistä liikettä. Esimerkiksi se syvä kyykky, meet kyykkyyn ja siellä vähän pumppailet ja oot, niin siis venyttää pelkkä syvä kyykky. Eli onko tämä nyt sitten näitä, missä puhutaan dynaaminen venyttely? Joo, kyllä. No niin. Olisiko meidän yhteinen vinkki tässä se, että venyttely ylipäätään tai mikään liikkuvuusharjoittelu, niin siihen ei kannata suhtautua niin, että se vaatisi mitenkään tunteja, vaan että se jopa se niin kuin Teemu Selännemäisesti se 2 minuuttia jotain venytystä, niin se on ihan tosi paljon parempi
kun että ei tehdä ollenkaan yhtään mitään. Tässä siis löytyy niin paljon, varmaan Spotify ja kaikki muutkin mediat on pullollaan erinäköisiä väittelyjä ja keskusteluja, mutta silloin kun itse pelasi hoki, niin joka kerta ennen kiekkoa. Kiekkoa, sano kiekkoa. En mä ole mikään vitun raumalainen, eikö mikä on kiekko? No niin, kerro nyt se sun. Niin aina ennen treenejä mentiin sinne Porvoon jäähallin yläritsille lenkin jälkeen venyttelemään katsoa, kun taitoluistelijatytöt siellä jäällä luisteli ja mukamas sitten venyteltiin, että jalasta otettiin kiinni ja siellä seisoskeltiin ja siis aivan siis perus staattisia tällaisia paikallaan olevia venytyksiä. Eihän sitten niinku ollut oikeasti mitään hyötyä ja nyt vähän kumottu sitäkin, että vaikka se olisi tehty oikein, niin onko ennen suoritusta tai suorituksen jälkeen järkeä tehdä venytystä? Eli jotkut tutkimuksethan sanoo, että kun sun lihas venytetään ns. Äärimmilleen, sä teet sitä X-ajan, niin se supistuu jopa pienemmäksi kuin mikä se on jo kovemmaksi kuin se oli ennen sitä venytystä. Että se tullaan ehkä siihen, että se lihas pitää olla lämmin ja sitä kannattaa lämmittää samalla kun sä venyttelet ja sitä pitää ylläpitää, eikä vaan se, että... Itse on niinku samaa ajatusta tai koulukuntaa niin, että jos mä oon peinttiikin menossa pelaamaan, niin kyllä mä yritän lämmitellä, jos mä mitenkään ehdin, mutta kaikki nuo venytykset on nimenomaan semmoista vähän niin kuin nytkyttelevää ja liikkeen mukana tehtävää, että haetaan ääriasentoa, mutta ei jäädä sinne niin kuin repimään sitä auki. Kyllä, valmistetaan lihas siihen kohta tulevaan iskuun ja kovaan paineeseen, mitä peintiskin tulee. Ja tämä oli ensimmäiset treenit, kun meillä oli jätkien kanssa, ja siellä sitten käytiin vähän läpi, että mitä me halutaan tehdä ja mitä me tässä niin kuin opetellaan. Ja sitten kun tehdään tuollaisia räjähtäviä hyppyjä ja pomppuja ja muuta, niin mun CrossFit-aikainen valmentaja joskus mulle sanoi, kun mä olin vähän laiskius noiden venytyksien kanssa, että venyvä lihas, kimmoisa lihas on siis 20-30% vahvempi kuin jäykkä lihas. Joo. Eli se venyttäminen vaan avaa, se tekee niin kimmoiseksi sen sun lihaksen, että se on huomattavasti vahvempi. Sä voit nostaa kovempia rautoja, sä juokset kovempaa ja sä et loukkaannut niin helposti. Ja sä oot räjähtävämpi. Niin, kyllä. Joo. Peintissähän räjähtävyydellä on aika suuri merkitys, kun mietitään breikkejä ja syntistä toiseen liikkumista, niin jos ei ole räjähtävyyttä, niin väitän, että tulos on aika heikko. Ja kyllä siinä huomaa ihan niin kuin käytännössä. Sä on joskus mennyt kentälle, sillain vaihtanut vaan kamat ja suoraan kentälle ensimmäiseen pisteeseen. Niin kyllä se on aika kankeet se liikkeelle lähtö. Joo. Koska mulla kuuluu itsellä aina mun ennen matseja, mulla on käytännössä sama lämmittelykuvio, joka ottaa semmoinen 15-20 minuuttia aikaa. Mä teen käytännössä aina ne samat asiat. Joo. Ja sen jälkeen menee kentälle. Ja sitten viimeiset pienet jalanpyöräytykset levyllä, ja sitten kun lähdet juokseen, niin se lähtee ihan toisella tavalla liikenteeseen. Joo, ja siis varmaan meillä on kaikilla kokemusta siitä, että kun sä et lämmittele, ja sit sä pelaat sen ekan pisteen fronttina tai jotain niin, että sä joudut slaidaamaan heti ja mielellään vähän sivuttain, niin miltä se tuntuu, kun lihakset ei ole yhtään lämpimät? Joo, sen jälkeen se liikkuminen on vähän hitaamman puoleista. Joo, just näin. Miro, paljon penkki? Nostan itseni. Hyvä. Kato, mä voin näyttää. Pamppu paljon sulla. En mä tiedä. Vittu tiedäthän, kun kysyt. Tiedäthän. En ole tehnyt kyseisiä siis mitään maksimipenkkejä, niin satoihin vuosiin en mä tee sille yhtään mitään. Niin, siis mä luulen, että mun maksimipenkki on meidän toissa viikon treeniltä. Silloin siinä oli 40 kiloa siinä tangossa. Eikä tarvii enempää. Mä en ole koskaan penkkiä. Niin, siis, nyt jos penttimielessä mietitään, niin ei maksimipenkillä ihan kauheasti tee. Sillä tekee ehkä enemmän, että sä tietyn painomäärän X nostat riittävän monta kertaa ajassa Y. Joo, mutta tehdään tällainen klosura tähän meidän ehkä tällaiseen keskikastin urheilijaan kautta treenaamiseen, että jos se ei ole niin tavoitteellista, mutta halutaan olla kunnossa ja halutaan olla ehkä CrossFitissa ensisijaisena kunnossa, niin ykkönen, treenatkaa sitä juoksemista ja juoksukuntoa ja hoitakaa se syväkyykky kondikseen. Eli peruskunto kuntoon syystä, että... Joo, jaksat pelipäivinä, pystyt olla siellä kentällä pitkään, eikä tuu sit loppupäivästä romahdusta, ja ihan pisteenkin aikana voit jossain vaiheessa ehkä mennä vähän hapoilleen, niin saa siihen aika paljon. Joo, palautuminen paranee ja kestävyys koko päivän peleissä. Niin on... Hapenottokyky kasvaa. Juuri näin. Joo.
Tämä on kuitenkin urheilulaji. Ja sitten tämmöinen pyhä kuusinaisuus, mitä itse dikkaan tehdä. Siis Arnoldin kultainen kuusikko. Ei taida ihan olla. Mä oon, siis vittu kun jengi puhuu mulle tuosta Arnoldista niin paljon. Mä oon huonoin seuraa mitään tällaisia superstaroja, vaikka kova jätkähän se on. Jotain Arnoldinkin juttu. Joo, esimerkiksi... ja hei, niille ketkä ei tiedä, niin Arnoldin kultainen kuusikko on vaan tiettyjä kuntosaliliikkeitä, 6 liikettä, jolla se väittää tehneensä. Mitkä ne on? Ootas nyt, ne on penkki, kyykky, leuanveto. Mun mielestä Arnold teki maastavetoa myös. Monta meillä on nyt jo? Siis nämä on just samat, mitä mä olin sanomassa. Siinä on 4, mutta kun se tartti 6, niin... Onko siinä työntö? Joku pystypunnerus on pakko olla. Joo. Ja en mä tiedä, heitetään nyt sitten, että sillä oli hauiskääntö. Näin hyvin mäkään näitä muistan, kunhan vaan rupesin länkyttää. Joo, hyvä Arnold. Nimittäin siis mulla olisi seuraavaksi just tullut sit se lihaskuntopuoli, että kun se lihasta treenataan, ja totta kai, jos on voimaa, sä juokset nopeammin, sä pidät itsestäsi siinä vielä huolta, niin saat myös kimmosa ja saat sitä voimaa, energiaa sieltä lihaksista irti. Niin just 6 liikettä, kyykky, mave, kyykky voi olla etukyykky erinäköisissä laitteissa muissa. Maastavetoa pystyy tehdä myös muutakin kuin pelkkää kovaa painoa repimistä. On summomave, on suorilta jaloin, on erinäköisiä kahvakuulajuttuja. Markku, minä olen luullut, että se on pelkästään kova mave. Mikä? Äijä mavettaa muuten varmaan ihan helvetisti. En mä tiedä, kuin 2 markkaa. Se on ihan kova. Sä oot vielä aika pitkä. Minä ja Mirolla on tällaisia persialkaisia, että meillä on helpompi mavettaa. Ehkä, niin teillä on nostomatka suhteessa oman kehon pituuteen lyhyempi. Joo, se auttaa. Meillä on hyvät välitykset siihen. Etenkin tämmöiset kilometrin mittaiset kaapelit, kun on tässä vielä. Piiskat. Päästään, mutta toi kultainen... Italialainen paita, spagetit hihoissa. Melkein italialainen pelaaja. Lähes tulkoon. On joo. Anteeksi, keskeytettiinkö me sun ajatus? Ei missään nimessä. Niin tämä menee aina ihan hölinäksi. Ja saakin mennä ja pitääkin mennä. Mä en tiedä, saako kukaan tästä mitään irti. Mutta no ainakin tuhlaavat aikaansa vajaan tunnin. Eks niin? Ehkä nauraa mukana, tai sitten kuinka tyhmiä jätkiä tuolla taas höpöttää, että vittu, miksi mä tätäkin kuuntelen. Voitte nyt jokainen siellä... Se on paskakin viihde. Voitte kaikki nyt siellä autossanne tai kävelyllä tai missä liittää, toivottavasti kuntosalilla miettiä, että miksi vittu mä kuuntelen näitä toopeita taas tämän kerran. Ihan, no niin. Niin, kerro ihmistä. Ei, kun menette sinne salille ja jos mietitte, että mitäs mä tässä nyt voisin tehdä, niin tehkää takakyykkyä, tehkää maastavetoa, tehkää työntöä, tehkää penkkipunnerusta, tehkää leuanvetoa ja tehkää punneruksia. Ja jotta tiedätte, mistä tuo puhuu, niin käyttäkää Googlea. Joo. Tässä on 6 semmoista liikesarjaa, niitä voi tehdä erinäköisiä muuta, mutta jos ei niin tiedä, mitä mä lähtisin tekemään, niin tuossa on äärettömän hyvä, ja kamera sammu, äärettömän hyvä tällainen niin kuin lähtökohta, tehkää näitä. Ja jos ette ole koskaan tehnyt näitä, niin maksakaa vaikka jollekin PT:lle tunti, että se tulee näyttää teille, miten ne liikkeet oikeasti tehdään, koska niissä saa helposti satutettua itsensä pahasti. Ja vastaavasti sitten, kun ne tehdään oikein, niin niillä otetaan kovia hyötyjä. Just näin, mutta ehkä niin kuin isoin emfasis tässä on se, että tehkää ne oikein. Jos ette tiedä, miten ne tehdään oikein, niin hommatkaa joku opettamaan teitä. Juuri näin. Alkaako meidän fysiikkapuoli olla pikkuhiljaa niin sanotusti aika fyysisessä kuosissa? Mitä 3. sä kaipaat? 3. olutta. Sitä ei ole. Meillä on vaan Coca-Cola Lightia. Me ollaan urheilijoita ja tänään puhutaan harjoittelusta. Aivan. No. No niin. Näillä mennään. Kamerasta loppu akku, ja nyt kun me puhuttiin tästä tällaisesta peruspaintti-urheilijan treenaamisesta ja olemisesta ja muusta, käytiin tälleen niin kuin läpi, vähän tälleen niin yleisesti läpi, mitä kannattaa tehdä. Sitten kun mennään sinne oikeasti kovaan niin kuin huippu-urheiluun, mitä toivottavasti painttikin jossain vaiheessa on, ja mitä se varmaan tuolla muualla maailmassa on, niin sitä me keskitytään niihin heikkouksiin. Ja jos sua on vituttanut tällä kaudella, että sä et ole kerinnyt sinne snakeen, sä et ole kerinnyt sille ekalle syntille, taas tullaan tähän juoksuun, treenaa nopeutta ja voimaa. Jos sun on vaikea ryömiä tai rupeaa puuskuttaa siellä kentällä niiden pisteiden jälkeen, mene lenkille, mene pelaa säbää, me kohottaa sitä sun kuntoon. Eli keskity niihin asioihin. Älä kohota tuoppia. Niin, no mennään siihen ravintoon hetken päästä, mutta tee niitä asioita, mitkä oli vaikeita viime kaudella. Niin. Aika helppoa. Eli vaikeita. No se riippuu tekijästä. No hei, mutta fysiikkaa on nyt horistu enemmän ja vähemmän pitkin ja poikin, niin sanotaanko me pari sanaa siitä ravintopuolesta ennen kuin tavallaan tämä
fyysiseen harjoitteluun ja fyysisen kunnon parantamiseen tähtäävä jakso on paketoitu. Joo. Mitäköhän me haluttaisiin kertoa ravinnosta? Mitä kannattaa syödä, mitä ei kannata syödä? Niin. Onko sulla, Pamppu, joku dieetti niin kuin päällä? Mitä sä syöt? Lasket sä proteiineja, lasket sä kaloreita, hiilareita? Mikä on niin kuin sun tällainen go-to meal vaikka työpäivän aikana? Mä en laske mitään kaloreita, mä en laske mitään paljon muutakaan. Tavoite syömisessä on se, että on hyvä ja sopivan kylläinen olo, kun on syönyt, ja että se ruoka sisältäisi riittävän määrän järkeviä asioita, tai että se ei ainakaan sisältäisi niin kuin kaikista paskinta paskaa mitenkään paljon. Eli ihan perusterveellisillä sapuskoilla mä syön kaurapuuroa ja raajuustoa ja marjoja ja banaania ja jotain tuommoista kahvia joka aamu. Jos mä teen itselleni töihin eväät, niin mulla on hyvin usein, voi kuulostaa tylsältä, mutta niin kuin keitettyä riisiä, X määrä vihanneksia ja sitten jauhelihaa tai kanaa, ja ne mä lyön ruokatermokseen, koska pysyy lämpimänä riittävän monta tuntia. Mä lusikoin ne sieltä sitten pois, ja mä syön siis määrällisesti tosi ison määrän tuommoista ruokaa, mutta jos noita ei ole rasvassa uitettu, niin niistähän on älyttömän vaikea saada missään nimessä niin kuin liikaa kaloreita. Ja nyt, no sit mä syön jotain järkeviä. Katsotko sä kaupasta aina sen rasvattomamman vaihtoehdon, esimerkiksi lihaa tai jotain? Seuraat sä tämmöisiä? En mä välttämättä. Mä riippuu mitä mä oon niin kuin tekemässä. Et jos mä ostan itselleni perusjauhelihaa, niin en mä kyllä mitään yli 10 pinnasta osta. Mutta sitten taas jos ollaan tekemässä burgerisämpylää, koska ihmisen pitää syödä välillä niin kuin muutakin kuin vain sitä terveellistä, niin siis ihmisen pitää syödä herkkuja, niin burgeriin laitetaan rasvasempaa jauhelihaa, eikä se elämä ei niin kuin 1 burgeriin tai 2 burgeriin kaadu. Mutta arjessa perusruoka on tietyn sapluunan mukaista. Ja siinä semmoinen niin kuin kovan rasvan syöminen, niin mä sitä jonkin verran pyrin rajoittaa. Et toki mä paistan asioita voilla, koska voi on ihan hyvän makusta. Niin, ja tostakin siis mennään taas tähän venyttelytyyppiseen keskusteluun, että onko kova rasva paha, onko kasviperäiset rasvat hyviä, siitäkin on niin monta eri keskustelua, mutta ei mennä siihen, mäkin olen asioista ehkä vähän omaa mieltä, niin mennään ehkä sillä yleisellä tasolla, mutta sä oot sen ikäinen kundi, vaikka niin kuin suht nuori ootkin, mutta kuitenkin... Ei 50-kään. Ei niin, lähelläkään. Mutta se aivan jäätävän hyvässä kunnossa niin kuin fyysisesti ja tiedät, sä ihon hyvässä kondiksessa, näin, kyllä sä niin kuin jotain teet oikein. Tukka on päässä ja näin päin pois. Et jutut on vähän keskinkertaisia, mutta siihen ei ruokavaliolla voi vaikuttaa. Ei voi vaikuttaa. Joo. Niin. En mä muista, että kuulu enää, että oliko tuossa kysymys, mutta siis oli... Se on tuolla toteamus ehkä, että mä niin kehuin sua. Toisin sanoen jotain mä teen oikein. Mä olin välipaloihin taisin jäädä, niin kyllä mä niin kuin välipalojen suhteen niin pyrin kanssa. Mä syön työpäivinä välipaloja ja sitten mä yritän katsoa sen, että jokaisella välipalalla olisi joku järkevä asia, missä on ehkä hiilareita. Vähän tarpeen mukaan, jos ei ole mitenkään hirveä fyysinen päivä, niin voi niitä syödä vähän vähemmän. Jos on henkisesti tai fyysisesti kuluttava päivä, niin kyllä hiilareita pitää syödä. Niin joka välipalalla joku järkevä hiilareiden lähde. Onko se nyt sitten niin kuin, että jos se hiilari unohtuu ja sä lähdet käymään kesken kaiken kaupassa silleen, että voi vitsi, että nyt on pakko saada jotain, niin mikä lähtee kaupasta mukaan? Onko se niin kuin Fazerin sininen levy, patukka vai onko se banaani vai? Niin, onko se mikä se? Mä jäin jo jumiin tuohon Fazerin siniseen. Joo, rupesi tekemään mieli. En syö, vaikka ketään kiinnostaa, niin en syö Fazerin enkä Pfizerin sinistä, mutta siis joku rahka tai muu vastaava, niissäkin yritän katsoa semmoisen, siis rahkoissahan on myöskin ihan jäätävä ero. Toisissa on sokeria niin kuin ihan törkeästi ja toisissa ei niinkään. No mä oon niin pitkään syönyt jo rahkaa, että mä voin vetää sen maustamattoman rahka ja ottaa siihen kylkeen vaikka banaanin tai omenan. Niin se on mun mielestä ihan ok kombo. Jos tarvii lisää, niin sitten ottaa vielä vaikka irtopähkinähyllystä pienen määrän pähkinöitä, eli puhutaan niin kuin joku, kuulostaa typerältä, mutta 30 grammaa esim. Pähkinöitä, missä on yllättävän paljon kaloreita, mutta et niin kuin tavallaan se ei lähde ihan lapasesta. Pähkinöistä saa hyviä rasvoja, sieltä tulee vähän lisää protskuu, jossain pähkinässä on jopa vähän kuituukin. Joo. Niin noilla tavalla, että on se joku omena, missä on aina... Eli karkkipatukat jää hyllyyn,
Todellakin jää. Toi on aika paha, että ehkä tällainen ensimmäinen niin kuin ravinnollinen oppi, minkä voisi antaa ihmisille, niin kun te menette sinne, ja tämä on mun mielestä ihan, vitsit menee kyllä diipiksi hommaksi, mutta nyt lähtee jo kohta tämä menee ihan niin kuin valtiotasollakin on niin tällaisen keskustelussa, että miksi vitussa niiden kaikista epäterveellisempien ruokien ja muiden paskojen pitää olla lähimpänä kassaa, helposti otettavissa, niillä on isoimmat niin kuin, näkyvyydet kaupassa, niitä on niin kuin helpoin saada. Anteeksi, mitä ne on siinä? No vittu, no totta kai, mutta puhutaan hyvinvoinnista musta, niin vittu mä en ymmärrä. Niin, siis, en ymmärrä. Kyllä mä ymmärrän tämän, mitä sä olet sanomassa, kyllä. Mutta mä en ymmärrä. Siis. No mutta siinä hei, yksi kova vinkki, niin no kaikki tietää, että kauppaa ei pitäisi mennä nälkäisenä, mutta kun te menette kauppaan nälkäisenä, niin yrittäkää siinä kassalla, pinnistäkää hetki. Ne on sen takia ne suklaapatukat ja 9 Snickersia 2 hinnalla. Ne on just sen takia siinä, että te kauheissa vajareissa ostatte niitä. Ne sisältää ihan pelkästään, nyt sisältövaroitus, mutta paskaa energiaa, niin se on mitään järkeä syödä niitä. Ja suosikaa pikakassoi, siellä ei ole niitä, ota tästä vielä hyllyjä. On pikakassoillakin ei ainakaan, tuossa Näsinässällä ei ole mitään. Mun lähikaupassa on kuinka moni meidän kuuntelija käy pähkinäpatukoita. Näsinässässä? Mutta siis ne on nykyään tullut joka paikkaan ja mä aina niin kuin sylettää, kun mä näen, että tekisi mieli, että ottaa kiinni ja heittää vittuun ne, koska ihmiset on heikkoja ja ne tarrautuu näihin. Ja tämä siis lähti tämä ajatus siitä, kun jossain oli just keskustelua, että jos haluat syödä terveellisesti, ja aika moni ajattelee näin, että mulla on ollut niin raskas päivä ja mä nyt tämän patukan tässä ostan ja ajan autolla kotiin ja syön sen siinä matkalla, että saan energiaa tehdä himassa ruokaa tai muuta vastaavaa, että se on se nopea hiilari, olen väsynyt, jaada. Kun sä teet tämän 3 tai 4 kertaa viikossa, niin vitsi, on aika kova määrä kaloreita ja rasvaa ja paskaa sun kehoon, sokeria ja just semmoista, mitä sä et sinne halua. Jotka menee ihan pöhisemällä nimenomaan tänne kylkiin. Sitten sä oikeutat itsellesi vielä lauantai-karkkipäivän ja syöt vähän lisää herkkuja silleen, että sä oot syönyt koko vitun viikon. Niin, on sekin vielä. No bisse on jees, älä sitä nyt. Ja nuoremmille kuuntelijoille ei ole. Paitsi, että nyt juomasuositus. Kävin eilen faijaan syömässä ja silloin oli jäänyt viikonlopulta niin Bavarian vittiä 0-0. Kova. Jos tykkää vehnäoluesta, niin aivan mielettömän hyvä se 0-0 Bavaria. Niin eli siis alkoholiton, joka ei mene uniin eikä mitään muutakaan, se vaan vähän niin kuin kastelee ihmisen sisimpää. Ja todella hyvällä tavalla kasteleekin. Maistuu oluelta ja kyllä. Mutta siis, kun menette nälkäisenä kauppaan, niin oikeasti menkää vaikka siihen banaanihyllylle, ottakaa se 1 banaani, että siitäkin voidaan kiistellä, että onko se niinku optimi vai ei, mutta se on takuu varmasti 800 kertaa terveellisempi kuin se Snickers, pätkis tai koko levyllinen fasun sinistä. Ja jos proteiinipatukoistakin voidaan olla montaa mieltä, ja kyllä mä oon lähtökohtaisesti sitä mieltä, että jätän hyllyyn. Jos ei nyt jostain kumman syystä muka mitään parempaa ole, niin kyllä mä sit syön sen. Mutta missään nimessä niin mä en sitä Snickersia syö. Rahka ja banaani, tosi hyvä. Rahka tai mä itse liputan kreikkalaisen jogurtin perään. Aina ripaushunajaa ja kreikkalaista tai turkkilaista on hyvä. Joo, mä oon tietysti niin jotain vanha salijumppamies. Vaikka kropasta näy, että on salilla käynyt, niin kuitenkin niin katsoo paljon sitä proteiinisisältöä ja tämmöistä. Että kreikkalaisessa jogurtissahan ei välttämättä ole niin paljon prodeja, siksi tulee syötyä rahkaa. Mutta itse asiassa just tänään Lähi-Ässästä niin painoin, mikä onko se salaskisko, se on se kreikkalaisen jogurtin se yksi. Se partasujugu. Niin niiltä on tullut uusi sellainen 500 gramman joku spessu, tommonen niinku kreikkalainen jogurtti, missä on niinku maustettu. Maustamaton. Jätä hylly. Maustamaton. Ota hyllystä. Otan hyllystä. Spessu-versio, missä on 13 grammaa protskua per 100 grammaa, ja rasvaa oli joku tyyli 4 grammaa. No ei se maistu ihan kreikkalaista jogurtilta, mutta se on ihan hyvät arvot. Tästä tuli hyvä keskustelu Laukalle. Toivottavasti tästä on kenellekään yhtään mitään irtiotettavaa. Mä haluaisin, nyt Pamppu on kertonut, mitä hän syö, ja jos jokainen söisi samalla tavalla kuin Pamppu, niin mä luulen, että jengi voisi aika hyvin ja olisi terveellisiä. Sen verran pakko tähän nyt mouhuta, että pelkästään kauden jälkeen, kun mä tehostin niin kuin eväiden viemistä töihin, eli teen systemaattisesti sanotaan 3 työpäivää 4 päivästä, niin mä teen sen oman riisi- ja jauhelihaa vihanneksi mössön, niin mulla on kauden lopun jälkeen lähtenyt yli 3 kiloa painoa veke. Ainoa muutos, mitä mä oon tehnyt, on ollut toi. Ja vaikka mä oon vähentänyt lenkkeilyä, mä en ole vaan niin kuin kauden lopun jälkeen jaksanut käydä lenkillä, niin siitä huolimatta
niin kohta lähemmäs 4 kiloa häipynyt. Tasan tarkkaan sen takia, mitä mä syön. Piste. Kyllä. Tässä tullaan just siihen niin kuin ehkä ensimmäiseen liikuntan ja hyvinvoinnin A ja O:hon, niin no syö vähemmän kuin kulutat. Aika helppo juttu. Ja jos haluat pudottaa painoa, jos et halua pudottaa painoa, niin sit... Joo, jos sä oot huippu-urheilija, mutta ne varmaan tietää jo, miten kannattaa syödä, mutta se, että mä en ole ikinä jaksanut laskea mitään kaloreita, ja sitten onko se kalori nytkaan aina ihan paha, jos se ruoka on oikeasti terveellistä, koska kalorihan on siis energiaa, ei se energia minnekään tartu, vaan se sokeri ja muu paska tarttuu, jos niitä kaloreita on, mutta sä syöt terveellisesti, niin se ei välttämättä ole aina niin paha juttu, että niitä ei kannata ehkä tuijottaa niin sokeena, mutta kuulitteko, ootteko lukenut ja mitä ajatuksia herätti, jos ootte uudet ruokasuositukset? En mä jaksa enää edes miettiä niitä ihan samaa. Hirveästi pitäisi syödä pastaa. Onko nämä muuttunut siitä, koska sehän on jostain 50-luvulta asti ollut se viljahelvetti siellä pohjalla? Tänään on joulukuun 1. päivä ja kyllä viljahelvetti jatkuu ja pastahelvetti jatkuu. Syökää enemmän rasvaa, hyviä rasvoja, niin kuin tälleen suomalaisen terveysviranomaisen suusta, eli kasvisrasvoja, ja syökää vähemmän lihaa, älkää syökö kanaa. Ja se oli aika jyrkkää tekstiä, mitä sieltä tuli siitä lihan käytöstä. Ja se oli oikein ihan naurettava niin kuin 300-400 grammaa tyyliin. 350 grammaa viikkoon, kaikki lihatuotteet yhteensä. Joo, aivan käsittämätöntä paskaa. No, siitä voi olla kuka tahansa, mitä tahansa mieltä. Ehkä kannattaa vähän kokeilla ja miettiä niin kuin se, että mikä tuntuu itsestä oikeasti hyvältä. Tullaan just tähän asiaan, ja mikä oli oma sellainen ajatus, kun tähän ruokajuttuun tulkaa, niin älkää olko tyhmiä. Niin kuin ihmisen pitäisi itse tietyllä tapaa tuntea se, että mikä on sulle hyväksi. Älkää olko tyhmiä. Niin, me ollaan monessa asiassa tyhmiä, mutta itse tässä asiassa pamppuja ainakaan ole. Eli kohtuus kaikessa. Miksi pitää mennä tuollaiseen ääriin? Jopa kohtuudessa. Niin. Pitää mennä tosi äärijuttu, että jos sä nyt syöt normaalisti lihaa ja kanaa päivän aikana, niin nyt tämä ruokasuositus tarkoittaa sitä, että sä syöt sitä niin kuin kerran viikossa, ja muuten sä syöt vihanneksia ja pastaa. Ei niin kuin mene mun jakeluun, eli olkaa fiksuja, ja mä väitän, että joka ikinen ihminen, kun se rupeaa vähän ajattelemaan, että miten mä syön terveellisesti, niin kaikki osaa kyllä syödä terveellisesti. Sitten tulee laiskuus, sitten tulee kotipizza, sitten tulee mäkkäri, ei ole aikaa, en pysty, en jaksa tehdä itse ruokaa. Sitten mennään sieltä, missä aitaan mataliin, mutta mä väitän, että jokainen tietäisi kyllä, että miten syödään niin kuin noin suurin piirtein terveellisesti. Se on pakko sanoa, että nyt kun syöt ollaan, että mä teen noin paljon niin kuin eväitä, vältän lounasravintoloita ynnä muita, niin mä säästän ihan tolkuttoman määrän pelkästään niin kuin yhdessä viikossa rahaa. Et mä laskin, että semmoisella 4 eurolla mä syön 7 desiä semmoista lähes 50-50 lihaa ja riisiä kautta vihanneksia settiä. Lounasravintolassa se on vähintään 13 euroa, ja sitten siellä on kovasti niitä rasvaisia vaihtoehtoja, semmoisia, mitkä tuoksuu kivalle. Joo, ja lounasraflojen kanssa tulee se ongelma, että kun sulla on se buffa siinä edessä, niin sittenhän sä syöt, ja syöt, niin. ja syöt, ja syöt. Niin. Annos koko, kun siis edelleen 7 desiä tuommoista mössöä, niin se on monelle niin kuin ruokailijalle, niin se on aika älytön määrä. En mä semmoista saisi lastattua niin. Mä lastaan, ja siitä huolimatta mun paino putoo, että taas kun miettii, että mitä syö, niin kun ihmiset sanoo aina, että no se on se painon pudottaminenkin on, ja vähän tiedätkö se niin kuin kunnon saaminen. Niin, se on hirveän vaivalloista, ja sitten tiedätkö, kun mä en halua olla nälässä. Ei tarvii olla nälässä. Ei todellakaan, ei. Viime vuonna, siis 23, mähän pidin silloin oikein dieetin ennen maajoukkueturnausta, koska mä halusin, että mä oon niin kuin oikeasti iskussa. Nälässä. Ei, kun sähäkäs kunnossa. Mä vedin silloin 5 viikon dieetin, mulla putosi 5 viikkoon 6 kiloa paino. Toi on aika kova. Joo. Ja minuuttiakaan en nähnyt nälkää. Mulla oli selkeät ohjeet ja speksit siihen, että millä mä sen vedän. Ja kun mä vedin niin paino vaan putos. Ja sitten mä jollekin siitä kerroin, että joku kysyi, että no millä sä oot painon pudottanut. Että kun mä en ainakaan viitti, kun mä haluan olla nälässä, mä kerroin sen määrän, mitä mä oon syönyt. Niin seuraava kommentti oli, että en mä pysty syömään noin paljon. No niin, ikinä ei ole hyvä. Se on sen verran, että on tarpeeksi. Toi on kyllä just näin, kun sä katsot, mitä sä laitat syyhyn, punkki suuhun, niin sä pystyt kyllä syömään varmasti niin kuin paljon ja kylläisesti. Nyt mitä näihin lounasravintoloihin tulee, niin vähän sama juttu kuin siellä karkkikaupassa. Jättäkää ne friteeratut shitit sinne
laariin, ottakaa niitä lihoja ja kasviksia ja muita juttuja, ehkä nyt sitten siellä riisiä ja pastaakin, mutta ne on kyllä sellaisia noutopöytien Fatserin sinisiä, ne kaikki friteeratut kanat ja banaanit ja katkaravut ja muut mössöt, että en suosittele. Enkä suosittele mäkään. Se vaatii jonkun verran joskus itsekuria, kun miettii, että nyt mä jätän sen kaiken kuran sinne pois, mutta se palkitsee jollain aikavälillä edelleen, niin kuin sanoin, niin kohtuus kohtuudessa. Ja tulee niitä päiviä, että voi ihan hyvällä omatunnolla syödä sitten vähän reilummin ja voi syödä epäterveellisemmin, ja niin pitääkin tehdä. Se antaa päälle hirveästi lisää, kun sä joskus palkitset sitä herkuilla. Ja sitten toisaalta nyt on huomannut, kun on riittävän paljon tai riittävän pitkään syönyt silleen niin kuin suht terveellisesti ilman sitä niin kuin nopeata sokeria ja muuta. Niin kun sä vedät jossain kohtaa, no nyt mä vedän tässä vähän pullaa ja kaikkea muuta, niin sä vedät sen muutamaa ja sitten toteat, että no ei ehkä olisi edes kannattanut, että ei tämä oikeastaan niin hyvää. Niin, mutta eikö se ole edelleen se 80-20, on ihan validi, että 80% ajasta, jos syöt oikein, syöt hyvin, niin 20% voit ottaa vähän löysemmin. 80% ajasta reenaat oikein, niin 20% voit sitten tehdä niinku, ihan niinku huvittaa. Niin. Kyllä. Mutta siinäkin kohtuus molemmissa, niin, että ei tarvitse 80% vetää sillä, että lasket sun jokaisen riisiyvän ja ne kukkakaalin pätkät siihen. Eikä se laskeminen sovi normaalille ihmiselle. Niin, ja siihen 20% ei kannata tyhjentää sitä koko suklaahyllyä sieltä. Onko tämä tällainen, että paskin treeni on Paintball Pro podcastin niin kuin viisauksia. Paskin treeni on niin kuin pois jätetty treeni. Ja paskin patukka on syöty patukka. No melkein. Tänä nyt minä en mun tuplan syöntiä lopeta. Ei sun tarvitse. Sä oot niin vitun narukäsi, että syö vaan tuplas. Kiitos. Joo, no ei ihan hyvässä kunnossa. Niin. Vähän voit saada lihaluittes ympärille. Minkäköhänlainen klosuri me tää nyt vedetään? Tääkin lähti vähän rönsyilemään. Ei tässä varmaan hirveästi mitään sille vinkkejä tullut, mutta käyttäkää järkeä, kun syötte. Ja pääsette ruokavaliolla pääsee hyvään kuntoon, niin kuin Pampun esimerkiksi tuossa just. Niin, ja edelleen se, että niin kun, jos miettii kropan vaikka nyt sitten sitä kliseistä ulkonäköä, niin kyllä 70% siitä tulee siitä, että mitä sä syöt. Kyllä. Ja 30% siitä, että miten sä liikut. Et ääritapauksissa totta kai prosenttiosuudet voi vaihdella, mutta niin kuin kaikista helpoin keino vaikuttaa siihen, että montako kiloa raahat messissä on se, että sä syöt oikein. Ja niin kuin sanoin, nälässä ei tarvi olla, vaikka söis oikein ja urheilisi ja blää blää blää. Mä en tiedä, minkälaisia urheilijoita meitä kuuntelee tai semmoisia, jotka nyt ottaa sitten tämän asiakseen, lähtee vähän katsomaan ja tutkimaan, niin netistä tulee aika nopeasti, kun katsotaan jostain fastingista tai muusta tai jostain clean-bulkkauksesta tai vastaavasta juttuja, ne tulee aika nopeasti. Amerikankielisiä taas. Niin mitä mieltä sä oot pätkäpaastoista? Tavallaan ihan mielenkiintoista. Mä oon joskus jopa kokeillutkin niitä jonkun aikaa. En mä sitä niinku pitkäkestoisesti itse tekisi, ja varsinkaan jos on semmoinen jakso, että treenaa niinku älyttömän kovaa ainakaan kestävyysliikuntaa, niin mä en siihen niinku itse, mun mielestä ei kannata lähteä. Mutta joskus silloin tällöin sopivina aikoina, niin se on kai ihan tervettä, että ihminen tuntee jonkinlaista nälkää. Se tekee keholle ihan positiivisiakin asioita välillä. Ja kun se on tiedostettu päätös, että nyt tällä aikavälillä tämä ja tuo, mä en syö, niin se on itse asiassa aika helppoa. Et ihan avartavia kokemuksia joskus varmaan tässä talven aikana muutaman pätkäpaaston vähintään teet, tulee semmoinen, niin se jopa vähän niin kuin keventää oloa. Mutta edelleen... Millä suhteella sä teet sen? Onko se niin päivä, että aloitat syömisen yhden jälkeen ja lopetat sen ennen 6, vai miten sä se 8-16 on niin kuin varmaan se, millä mä oon tehnyt. Et 8 tuntia on se aikaväli, missä syö, ja 16 tuntia, kun ei syö. Eli se on niin kuin puolilta päiviä, jos aloittaa sapuskoimisen, niin alkuillasta hommat säppii. Joo. Eikä sekään niin justiinsa ole, että kunhan vaan niin kuin ymmärtää ne rajoitteet taas siinä, että jos sulla on 8 tuntia aikaa syödä, niin et sä voi 9 Big Mac-ateriaa siinä välissä syödä, että sitten se taas niinku ajaa vähän sen terveyshyödyt nollaan. Taas tulee tähän kohtuuteen että järkeen, että kyllä sä itse tiedät, mikä sitten on ok. Siis kohtuus kaikessa taas ja näin, että tuntuu, että joka asiaan pitää melkein nykyään sanoa se, että no, mutta tässä sitä ja tässä tätä, että älkää kuivatko kissaa mikrossa, jos ette itse vielä sitä ymmärtäneet. Niin, kyllä. Miten Kaitsu, onko sulla tietoa näistä nämä pidemmät paastot? Mm-hmm. Kun siellä on muun muassa Harrisonilla on tällä hetkellä menossa, se vetää 72 tuntia. Joo.
Ja se kanssa treenaa siinä. Ei täysiä, mutta vähän kuitenkin. Sitten mulla on yksi tuttu, joka on silloin tällöin tekee semmoisia viikon paastoja. Että se viikkoon ei syö mitään, juo käytännössä pelkkää vettä ja mustaa kahvia. Ja se on ainakin sanonut, juttelin sen kanssa kesällä, silloin oli viimeksi semmoinen, niin sanoi vaan, että jonkun päivän jälkeen huomasi sen, että hän alkoi niinku energiatasot olemaan ihan älyttömiä. Kyllä. Ja niinku on paljon energisempi olo. Mutta kun mä en tiedä noista, en mitään. Mä en tiedä sitä niinku fysiikkaa niiden takana tai mitään muutakaan. Meidän piti aloittaa itse asiassa puolison kanssa nyt tällainen lyhyt 70 tunnin, itse asiassa taisi olla 30 jonkun tunnin, eli niin kuin 1,5 vuorokautta paasto, ja puhutaan niin kuin vesipaastosta, näitähän on kaiken maailman nutridiettejä ja muita, että sä vedät jotain mehulientä ja tämmöistä, eli et syö mitään. Kaikista siistä juttuhan tässä on se, että sun siis suolisto tyhjenee ja sun niin kuin bakteerit resetoituu tietyllä tapaa, ja se on ihan ok olla syömättä pitkiäkin aikoja, mutta sitten jos sen vetää äärirajoille, mitä sä sanoit, joku oli ollut viikon. Joo, niin siinä siis se mitä tapahtuu paastossa on se, että sun keho rupeaa polttamaan sitä sun rasvaa energianlähteenä. Eli kun sä oot pitkään syömättä, niin silloin sitä sun rasvaa rupeaa sieltä lähtemään. Ei ole missään nimessä hyvä laihdutusmuoto pitkäaikaisena niin kuin laihdutusmuotona. Ei se sitä laihdutusmuotona. Niin, just näin, mutta tekee hyvää niin kuin urheilevalle ihmiselle välillä, niin kuin resetata sun suolisto ja vatsa ja muut. Sitten kun mennään sinne pidemmälle ajanjaksolle ja sä vedät sen 7 päivää, niin sitten se menee silleen näästiksi, että sun oma suolisto rupeaa käyttämään sun kuona-aineita suolistossa niin kuin energiaksi. Eli pitää tehdä suolihuuhtelua, eli tunkea puikko perseeseen ja painaa vettä sinne ja paskantaa se vesi sitten pihalle, että sun suoli on täysin puhdas ja kirkas, ettei tämä on taas joku kaalimato-osaston juttu. Niin, en ole ikinä tätä siis tehnyt, tiedän vaan mitä se tapahtuu, koska just tutkin tätä asiaa, koska ajattelin itse jäämään paastolle. Niin se kuulostaa silleen vähän näästiltä, mutta kuulemma on siis hyvä tapa, ja sulla on tosi hyvä fiilis, koska sun kroppa ohjataan käyttää energiaa eri lähteestä, mistä sä sitä normaalisti otat, eli ruoka ja ravinto. Mä tiedän yhden friendin, joka se yritti mun mielestä niin kuin kuukauden paastoa, se pääsi jonnekin 20 päivään, ja sillä siis rupesi iho tummumaan selästä ja käsistä ja tietyistä paikoista, eli sillä rupesi kaikki kuona-aineet niin kuin 2 viikon jälkeen tulemaan ulos sen ihohuokosista. Ja siinä niin tummui ihan käsittämätön juttu, ja mä en tiedä mitä se voi olla, mikä siellä kuona siellä on, mutta se niin rupesi puhdistaa keho itseään. Se on aika siisti juttu, tämä on aika makea tämä meidän kroppa, että se pystyy tähän hienoja juttuja. Kummallisia asioita, mutta niin kuin sanottu, niin varsinkin mitä enemmän liikkuu, niin sen paremmin pitää kuitenkin pitää. Sä et muuten osaa juoda, sä kaadat koko ajan syliin. Se on jotenkin rikki, vai onko sun huulessa jotain vikaa? Niin liikkuvalla ihmisellä kuitenkin oikeasti se niinku riittävien ravinteiden, riittävän energiamäärän saanti niin on niinku tarpeellista, ja ei ole mitään järkeä näännyttää itteensä, että sit ylikunto ja kaikki muukin tommoinen niinku heikentyminen uhkaa, että no, niin kuin sanottu, niin urheilevalla ihmiselläkin voi tulla niitä pätkiä, että kannattaa sitä paastoa vaikka tehdäkin ihan testimielessä, mutta en mä tiedä, ne pitkäaikaiset semmoiset näännytysjutut ja muutenkaan kellekään se näännyttämällä kehon muokkaaminen, niin ei saatana. Toi oli ihan siistiä, että Miro otti tuon puheeksi, nimittäin nythän on siis yleistynyt nuorillakin ihmisillä niin kuin suolistosyövät. Ja täällä paastolla nimenomaan poistetaan sitä kuonaa sieltä suonistosta, että se vähentää tätä syöpäriskiäkin, koska syödään paljon prosessoitua lihaa ja paskaa ja shittia. Älkää syökää ylipäätään prosessoitua ruokaa. Niin, luomu on jees. Niin, ja siis mahdollisimman paljon niin kuin semmoista ruokaa, mikä näyttää siltä, miltä sen kuuluukin näyttää. Et jos se on lihaa, niin sen kuuluu näyttää lihalta, jos se on kasvis, niin sen kuuluu näyttää kasvikselta. Me painettiin kaikki tässä Zero-kolat. Jätkät, hei. Sulla on avaamaton. Mulla on vielä vähän Mullahan on luomua tää Zero-kola. Tämä on siis firma tarjosi meille, näistä oli päiväys mennyt, niin me otettiin nyt kelloinkin. Tämä on siis, mä en ole varmaan juonut 0,5 vuoteen limppariin, ja nyt mä oon yhden Zero-kolan. Ja nyt sä joit kofeiinilimppari. Tämä on välillä ihan jees. Vähän lähtee lapasesta taas. Silleen. Kaiken näköistä hölinää. Semmoisen haluan vielä sanoa nyt, kun noin kokikset tuosta nostettiin, että juokaa vettä. Joo. Siinä on aika siisti tällainen, ja mulla oli itse asiassa mielessäkin, kun ruvettiin tuosta treenaamisesta puhumaan, että ensimmäisenä pitää sanoa, kun puhutaan minkäännäköisestä treenistä tai hyvinvoinnista tai muusta, juokaa vähintään se 2 litraa vettä per päivä. Se on niin kuin hyvä lähtökohta. Juuri näin. Onko meillä vielä tähän jotain? Tämä on mun mielestä hyvä näin. Tämä on hyvä näin. No hei, sitten ihan loppuun
Vai oliko Mirolla vielä? Ei ole mitään. Miro oli niin kysyvän näköisen. Kamerakin sammu. Joo, ei, sitä mä tässä kyselin, että mitäköhän se on tekemässä tuolla. No niin, kuva lähti, mutta ei se haittaa. Olkoon se hei siinä loppuun. Nyt meiltä lähti kuva. Toivottavasti kohta lähtee äänikin. Niin, kyllä. Ja sitten sen jälkeen Pasila kuittaa. Eikö miten se meni? Loppuun pikku vinkki. Mä oon tuolla jossain muuallakin Watch Up Paintball Suomi-yhteisössä huudellut, mutta jos haluaa motivoida itteensä ja ihmetellä painttijuttuja, niin kaivakaa se YouTubesta se Tonton Forever. On muuten hyvä, just itsekin katoin. Niin, Tonton Forever, tämmöinen niin kuin dokumentaarinen sarja, kertoo Tontonin viime kaudesta. Aivan sairaan hyvä, hienosti leikattu, hienosti kuvattu, ja sitten siinä pureudutaan vielä muutamaan henkilöhahmoon, jotka on selvästi mielenkiintoisia hahmoja. Yhtsikää se. YouTubesta ilmaiseksi löytää, se taitaa olla Planetin itse asiassa. Se on Planetin tuottama, mutta nuorille ja nopeille siinä on Gaudin, ja meille vanhemmille jäärille, niin sitten siinä on Fabrice Colombo, joka selostaa juttuja, ja tulee intohimolla molemmilta. On siistiä kamaa. Ja, laitanko toisenkin vielä? Laita toinenkin tulee. No, toinen, kun pääsin vauhtiin ja rupesin puhua intohimosta, niin hei, kaikille toivottavasti on tuttu, ja jos ei ole, niin ruvetkaa kuuntelemaan Spotifysta The Coaches Show, paintball-valmentamisesta, puhutaan paljon leiskoista, käydään läpi pelejä, leiskoja, erinäköisten gurujen juttuja, mutta jos sitä intohimoa, niin jakso 37, paintball-ääni Maddie Marshall, pistää aika tunteen palolla parituntisen siitä, niin kuin mitä paintti on ja miten kaikki asiat toimii, ja silti yhteenkään asiaan saa alle 5 minuutin vastausta, koska sillä lähtee täysin laukalle, kun se on niin intohimo, niin se rakastaa tota lajia, siihen on niin kuin mun mielestä helppo samaistua. Onko se meidän Suomen Maddie Marshall? En mä tiedä, kuka se on, mutta katsotaan. Jos tätä tehdään riittävän kauan, niin tuleeko semmoinen legendaarinen ääni? Pitääpä mennä kuuntelemaan tuo jakso. Kiitos Pampu tästä. Se on hyvä. Enempää mä en jaarittele tästä. Laitetaanko pillit pussiin? Pillit on pussissa. Pussiin. Kiitos. Heipäti hei. Hei, ja seuraava jakso on siis tosiaan tekniikkaosuus, eli sitten mennään lajiharjoitteluun. Kyllä. Nimenomaan, eli tämä oli treenijakso, seuraavaan sitten sitä, mitä sen mutkan kanssa kannattaa tehdä talvisin. Kyllä, mutta nyt laitetaan tämä poikki. Pillit on pussissa. Poikki. Valot pois.